Maailman hallitukset valmistautuvat joulukuussa pidettävään suureen ilmastokokoukseen, jossa pitäisi ratkaista, miten ihmiskunta vastaa ilmastokatastrofin uhkaan. Kioton sopimusta korvaamaan neuvotellaan uutta Kööpenhaminan sopimusta. Uhka perustuu hallitusten välisen ilmastopaneelin IPCC:n arvioon. Sen mukaan maailma kokee parhaillaan ennennäkemätöntä lämpötilan nousua, jonka aiheuttaja on ihminen itse hiilen ja öljyn poltosta tulevine hiilidioksidipäästöineen. The so-called skeptics will sometimes say, oh, this whole thing, this is a cyclical phenomenon. There was a medieval warming period after all. Well, yeah, there was. There it is right there. Maailman ilmasto on vaihdellut aina, mutta nyt lämpenemistä väitetään ainutlaatuiseksi, jollaista ei ole ennen koettu. Käsitys perustuu tälle kuviolle. Kymmenen vuotta sitten esitelty jääkiekkomailaksi ristitty kuvio oli tarkoitettu mullistamaan siihenastinen käsitys maapallon ilmaston historiasta. 1000 vuotta suorana jatkuva mailanvarsi luo käsitystä ilmaston vakaudesta ja sen jyrkästi ylöspäin kääntyvä lapa 1900-luvun lopulla todistaa ilmaston äkillisestä voimakkaasta lämpenemisestä, ihmisen vaikutuksesta. Perinteisen käsityksen mukaan ilmasto on luonnollisista syistä vaihdellut viime vuosituhannen aikana huomattavasti ja keskiajalla se oli selvästi nykyistä lämpimämpi. Kiekkomailassa keskiajan lämpökausi ja sitä seurannut pieni jääkausi olivat kadonneet kuvasta. Lätkämaila sai kunniapaikan IPCC:n 3. arviointiraportin kansilehdellä. Siitä tuli katastrofaalisen ilmastonmuutoksen tunnuslogo. Lätkämailan nojalla väitettiin, että vuosi 1998 oli vuosituhannen lämpimin vuosi. At the time I was doing mining exploration business and I just wondered in the most casual possible way how they knew that. So that led me to start looking at some of the data and 6 years later I'm still doing it. Kanadalainen tilastomatemaatikko Steve McIntyre epäili kiekkomailla-kuvion tieteellistä kestävyyttä, ja hän päätti selvittää sen takana olevat numerot tilintarkastajan huolellisuudella. Jääkiekkomailan isä, professori Michael Mann, yritti kaikin keinoin estää häntä pääsemästä käsiksi tutkimusaineistoonsa, mutta lopulta McIntyre onnistui vuonna 2003 saamaan datan haltuunsa. It turned out that he had modified a principal components method incorrectly, and the modified method produced hockey stick shaped graphs 99% of the time. It also emphasized a class of proxies, strip bark bristlecone pines, that previous authors had said were not actually a temperature proxy. Lämpömittareilla mitatut tilastot yltävät vain 150 vuoden päähän. Siksi kauemmaksi historiaan kurkottavia lämpötilastoja rakennetaan niin sanottujen proksien eli korvikemittarien varaan. Menneitä säätiloja tulkitaan muun muassa puiden vuosirenkaiden kasvusta sekä järvien pohjamudasta sedimenteistä. Lätkämailan muoto perustui ratkaisevilta osiltaan vain muutaman amerikkalaisen vihnemännyn vuosilustoille. McIntyren voitto jääkiekkomailasta oli täydellinen. Yhdysvaltain tiedeakatemia asetti lautakunnan tutkimaan hänen löydöksiään. Selvityksen perusteella tiedeakatemia vahvisti, että McIntyre oli epäilyksissään oikeassa ja ilmoitti, että vihnemäntyä ei pitäisi enää käyttää todisteena ilmastonmuutoksesta. Steve McIntyre, muukalainen ilmastotieteen ulkopuolelta, oli onnistunut murskaamaan Mannin lätkämailan ilmastonmuutosliikkeen ikonin. Mutta jääkiekkomailan taru ei ollut lopussa. Katkaistun mailan tilalle perustettiin kokonainen mailatehdas.
There was another class of study which used a series from a scientist called Keith Briffa from northern Russia, from a site called Yamal. And this had an even bigger hockey stick shape than the Michael Mann hockey stick, and this one has been used in multiple studies as well. And so over the past few years, I've been trying to get information about how this particular series was constructed. Keith Briffa on ilmastontutkimuksen suuria nimiä. Hän toimii professorina IPCC:n tieteellisessä linnakkeessa Britanniassa Itä-Anglian yliopiston ilmastontutkimusyksikössä CRU:ssa. Hän on myös IPCC:n raporttien pääkirjoittaja ilmastonhistorian alalla. McIntyre joutui käymään 3 vuoden kamppailun saadakseen Briffan Jamal-aineiston suurennuslasinsa alle. Mutta sitä ennen oli tapahtunut paljon. Keskiajan tunnettu lämpö hiosti IPCC:tä lähellä olevien tutkijoiden selkää. 90-luvun puolivälissä yhdysvaltalainen geologi David Deming sai hämmästyttävän sähköpostin. Siinä eturivin ilmastotutkija ilmoitti kollegalleen seuraavaa. Meidän täytyy päästä eroon keskiajan lämpökaudesta. Deming kertoi saamastaan viestistä Yhdysvaltain senaatin kuulustelussa. Pian kirjeen jälkeen brittitutkija Keith Briffa julkaisi tutkimuksen, jossa 1000 vuoden ilmastokehitys näytti tällaiselta. Briffan tutkimus perustui hyvin suppealle aineistolle Polar-Uralsin alueelta Pohjois-Venäjältä. Vain 3 lyhyen puulustonäytteen avulla hän saattoi väittää, että vuosi 1032 keskellä leudonta keskiaikaa olisi ollut vuosituhannen kylmin. Vastaavasti nykyaika näyttäytyy aineistossa hyvin lämpimänä, siis aito jääkiekkomaila. Muutaman vuoden kuluttua Briffan tutkijakollega kävi uudelleen Siperiassa kairaamassa puista lisää näytteitä. Niillä päivitetty Briffan alkuperäinen käyrä näyttikin nyt yllättäen tällaiselta. Lätkämaila oli kadonnut, keskiajan lämmin jakso oli palannut paljon nykyaikaa kuumempana. Unfortunately, this updated polar Urals result was never published, and Briffa, in his work since 2000, has made no reference to this updated study. Päivitetty Polar-Uralsin sarja painettiin unohduksiin. Sen sijaan Briffa korvasi alkuperäisen Polar-Uralsin heiveröisen puuaineiston vuonna 2000 uudella 100 kilometrien päästä otetulla sarjalla Jamalin niemimaalta. Siitä laadittu ilmastokonstruktio näyttää tältä. Jääkiekkomailan lapa nousee pystyyn vuosituhannen lopussa uljaammin kuin koskaan, ja keskiajan lämpöjakso jää selvästi sen varjoon lähes kadoten. Jamalista tuli kaikkien tulevien lätkämailojen tärkein proksi, jota käytettiin sen jälkeen ainakin 7 maapallon lämpöhistoriaa kartoittavassa tutkimuksessa. Mutta kiekkomailojen valmistustekniikasta jyvälle päässyt McIntyre ei voinut uskoa Jamalin ilmastokäyrään. Niin suuressa ristiriidassa se oli vakiintuneen ilmastohistoriallisen tiedon kanssa. And the question is just why was the polar Urals update not reported? And if the Yamal series was going to be used rather than polar Urals, that should have been clearly explained to readers. The criteria for preferring one rather than the other should have been also clearly explained. Jamalin korkeudella olevassa Suomen Lapissa on tehty lukuisia ilmastohistoriaa kartoittavia puulustotutkimuksia, joita pidetään näyteaineistoiltaan ja menetelmiltään maailman parhaimpiin kuuluvina. Minkä muotoisia mailoja niistä on paljastunut? No, meillä on todella tämä yli 7000 vuoden pitkä sarja, ja sieltä ei ole minkäänlaista jääkiekkomailaa löytynyt.